Kopterikuvaus on helppo ja vaivatonta ja tuo kustannussäästöä, kun saadaan kuvattua isoja alueita kerralla. Kopterikuvauksesta erottuu pienemmätkin yksityiskohdat ja se on hyvin tarkka. Materiaali on helppo palata ja tällä vältetään useilta työmaakäynneiltä. Kopterikuvaus mahdollistaa kustannustehokkaasti tarkemmat tulokset massalaskennasta. Mallista voidaan mitata myös semmoisia asioita, joita aikaisemmin ei ole voitu mitata. Kopterikuvaus mahdollistaa esimerkiksi tukkikasojen, paalien ja muiden kantamattomien materiaalien kuvaamisen, joihin aikaisemmin mittamies ei ole päässyt paikalle. 3D-pintamallit mahdollistaa helpon tien visualisoinnille ja ympäristön tehokkaan ja helpon mallintamisen. Tiedonhankinta ja mallinnus ovat lähes reaaliaikaisia, jolloin saadaan nopeasti ympäristön malli käyttöön. Pintamallien korkeustasoja voidaan suoraan hyödyntää esimerkiksi aluesuunnittelussa. Esimerkiksi teiden täytöt ja kaltevuudet on helppo laskea. Vaivalloinen maastokuvaus saadaan tehtyä kerralla ilman useita mittamiehiä. Kuva on myös tiedoiltaan rikkaampi kuin perinteisen menetelmin saatu mittakuva. Kuva sisältää nykyisin myös väriulottuvuuden. Kartoituksessa tehty ortokuvaan voidaan aina palata ja näin vältytään useilta käynniltä työmaalla. Kartoitusta voi aina täydentää ilman erillistä mittausta. Uudella tekniikalla kuva on aitoa ympäristöä, jolloin katsojan on helpompi samaistua. Suunnittelijat saavat arvokasta tietoa kohteen sijoittumista ympäristöön. Ilmankuva on aina ajantasainen ja kuvauksen avulla voidaan parantaa useissa tapauksissa myös suunnittelun lähtötietoja. VR-tekniikan avulla asiakas pääsee sisään suunnitelmiin. Ennen liikennelaskenta on vaatinut useita henkilöitä, erityisesti isoissa liittymäalueissa. Nykyisin tämä voidaan tehdä yhden henkilön kuvauksella. Laskenta kirjaa automaattisesti ajoneuvojen tulosuunnat ja tekee myös ajoneuvon luokittelun. Luokittelulla tarkoitetaan, että pystytään tunnistamaan henkilöautot, pakettiautot, kuorma-autot, linja-autot ja myös jalankulkijat ja pyöräilijät. Tällä pystytään erittäin hyvin havainnollistamaan mahdolliset ongelmakohdat. Ongelmakohdat voi olla esimerkiksi tiettyjä liittymiä, joissa muodostuu pullonkauloja ja siten jonoja. Kuvamateriaali on aina helppo palata ja sitä on helppo esitellä myös asiakkaalle. Materiaalista voidaan löytää myös uusia ulottuvuuksia, esimerkiksi ajoneuvojen nopeuksia tai ajoneuvojen käyttäytymiseen voidaan tarkkailla. Perinteisen mittaryhmän nähden kopterikuvaus on nopea ja kustannustehokasta. Kopterikuvauksella vältytään liikenteen katkaisemiselta tai vastaavasti tuotannon seisomiselta. Kopterikuvauksella vältytään nostureautojen käytöltä tai erillisten telineiden rakentamiselta. Kopterilla voidaan lentää lähes missä vaan, eikä ihmisiä tarvitse asettaa vaarallisiin paikkoihin. Rambollilla kopterikuvaus on vastuullista ja asiantuntevaa, kalusto on nykyaikaista sekä kalustolla on vastuulliset ylläpidot.